paneelin vaihto. Eli seuraavaan paneeliin voivat osallistujat alkaa kerääntyä tänne lavalle. Ja samaan aikaan, kun paneelit järjestäytyvät tai uudet panelistit järjestäytyvät, niin voimme itse asiassa kerrata vähän sitä, että mitä tällä mestarikurssilla on nyt näiden edellisten kertojen aikana oikein saatu aikaan. Tässä siis näemme Työn murroksen mestarikurssin lukuina. Mestarikurssilla on puhunut 18 tutkijaa, ollut 16 eri alan asiantuntijapanelistia, ja edustusta on tosiaan ollut yli 20 organisaatiosta ja 13 tutkimushankkeesta. Ja ehkä välillä meillä on noussut täällä yhteisissä keskusteluissa huoli siitä, että olemme jonkinlaisessa kuplassa, niin varmasti olemmekin, mutta kyllä ainakin mua lohduttaa ajatus siitä, että meillä on ollut näin monta osallistujaa, jotka tulevat näin monesta eri organisaatiosta. Eli tavallaan viesti siitä, minkälaista tutkimusta vaikka Työn murroksesta on viime aikoina tehty ja mikä se on se tuorein tieto, niin se on kyllä kantautunut moneen eri paikkaan. Se, että täällä on näin laajasti osallistujia, niin ei sinänsä ole mikään ihme, koska kuten täällä on tuotu jo tänäänkin esiin, Työn murros on hyvin ajankohtainen aihe ja koskettaa jotenkin kaikkia. Samaan aikaan tämän mestarikurssin kanssa Työn murrosta on käsitelty lukuisissa paikoissa, tässä vain muutama nosto. Juurikin vuoden 2017 nuorisobarometrissa, joka vähän aikaa sitten julkaistiin, huomattiin työn muutoksen vaikutukset. Myös valtioneuvoston kanslian eriarvoisuutta käsittelevän työryhmän loppuraportissa tämä oli aika vahvasti esillä. Tämä liittyy olennaisesti perusturvan kokonaisuudistukseen ja sitä kautta tässä on toimihanke nostettuna ja kohta itse asiassa siitä hankkeesta puhutaan lisää. Ja lisäksi esimerkiksi Me-säätiö on kehitellyt nuorten urapolulle sopivaa sovellusta, joka jotenkin helpottaisi työn muutokseen reagoimista. Se itse asiassa julkaistaan huomenna, sekin yhtenä nostona tässä. Työn murros Facebook-ryhmässä myös varmastikin lisää vinkkejä siitä, että missä kaikkialla tällä hetkellä työn muutosta käsitellään. Ja kappas vaan, panelistimme ovat saapuneet ja istuneet ja järjestäytyneet, ja nyt voimme siirtyä seuraavaan paneeliin, jonka otsikkona on tulevaisuuden työelämän visio. Paneelin kokoonpano on tänään seuraavanlainen. Meillä on täällä STN-ohjelmajohtaja Eveliina Saari, meillä on työelämäprofessori Anne Brunila, sitten meillä on projektipäällikkö Liisa Heinämäki valtioneuvoston kansliasta ja juuri tästä toimihankkeesta, ja tutkimuspäällikkö Heikki Räisänen työ- ja elinkeinon ministeriöstä. Ja nyt meillä on puoli tuntia aikaa luoda se visio siihen tulevaisuuden työelämään. Aloitetaan sillä, että jokainen tuo yhden rakennuspalikan, mistä me lähdemme tätä visiota rakentamaan. Mennäänkö sillä tavalla, että Eveliina, kun olet siellä ensimmäisenä, niin saat tuoda myös ensimmäisenä palikan pöytään? Joo, mun palikka liittyy tähän, mistä tänään aloitettiin oikeastaan laajassa mittakaavassa, että Martti Mäntylä sanoi, että innovaatioavaruus on räjähtämässä ja se tosiaankin pitää paikkaansa, että teknologian mahdollisuudet on avautumassa, mutta toinen asia on se, että toteutammeko me kaiken sen, mikä on mahdollista. Mun palikka voisi olla kuitenkin tämä, minkä tuon tähän, on tämä alustatalouden merkitys työn muutokselle, joka on tosi idullaan, kuten Anne totesi, että Suomessa vasta alle 1% ikään kuin tekee työtä alustoilta, mutta silti uskon, että se tulee olemaan sellainen, joka mullistaa työn organisointia tulevaisuudessa. Mutta haluaisin nähdä se niin, että se mullistaa sitä positiivisella tavalla, niin että siitä tulee mahdollisuus työllistyä osittain. Siitä tulee mahdollisuus sellaisille ihmisille, jotka ei muuten ikään kuin haluaisi tai kykenisi kokopäiväiseen työskentelyyn. Ja eli näkisin sen niin kuin mahdollisuutena, mutta jota niin kuin Suomen normia säätävät tahot niin voisivat ikään kuin turvata jo nyt ajoissa, että näin tulisi tapahtumaan. Alustatalous on nostettu yhdeksi, ehkä jopa rakennuspalikka kaksi tai peruspilariksi. Mitäs Anne Brunila, mikä on sinun palikkasi? Liittyisikö se mahdollisesti osaamiseen? Ei, mun palikka liittyy tähän alustatalouteen, mutta tosin siitä alustatalous on vain yksi pieni osa. Mä vedin tuossa viime vuonna opetus- ja kulttuuriministeriölle työryhmää tästä luovista aloista, ja se mitä mä siinä kohtaa opin on se, että
jo tänä päivänä kulttuuri- ja luovilla aloilla on hyvin näköpiirissä se työn monimuotoisuus ja se, kuinka työura koostuu monista palikoista, monista työnantajista, yrittäjyydestä, eikä ole enää sellaista selvää kategoriaa, että ihmiset haluaa olla joko palkansaajia tai joko yrittäjiä, vaan he haluavat olla molempia riippuen erilaisista tehtävistä. Ja se, että tämä itsensä työllistäminen varsinkin tässä porukassa on suuri ja näköpiirissä on, jos katsotaan trendejä, niin se tulee kasvaa monissa asiantuntijatöissä, monissa niissä töissä, jotka on ajasta ja paikasta riippumattomia, joita voidaan tehdä digitaalisesti. Ja silloin tietenkin, ja toinen tähän liittyvä asia on se, että mikä on se työyhteisö. Tänä päivänä, jos me katsotaan, Suomeenkin on tullut näitä paikkoja, joissa monet tällaiset asiantuntija luovan työn kulttuurialan, monen alan ihmiset tekevät töitä kahviloissa erilaisissa, rakentuu tällaisia uudenlaisia tavallaan työpaikkoja, joihin mennään töihin, joka ei ole se työnantaja, vaan se on tämmöinen paikka, jossa nämä nuoret ihmiset eri aloilta kokoontuu yhteen, ja se työyhteisö muodostuukin näistä. Eli siitä työstä ja urasta tulee hirvittävän paljon monipuolisempi ja tietyllä tavalla rikkaampi, mutta sekin, että se ei tietenkään koske kaikkia töitä ja kaikkia tehtäviä, mutta mä uskon, että tämä suuntaus tulee kasvaa, varsinkin kun katsotaan näitä kyselytutkimuksia, että minkälaista työtä ja mitä nuoret haluaa työltä, niin se kuvaa juuri tämän tapasta monimuotoista työtä, että ei olla samassa hommassa, samassa tehtävässä, eikä edes samassa maassa koko ajan. Alustatalous, sitten tämmöinen monimuotoinen, monipuolinen, ehkä monista pikkuruisista palikoista koostuva työpolku on nyt tuotu pöytään. Liisa Heinämäki, olet mukana Toimi-hankkeessa, jonka tehtävänä on siis valmistella työllisyyttä ja toimeliaisuutta parantavaa ja eriarvoisuutta vähentävää perusturvan kokonaisuudistusta. Mun arvaus meni äskenkin väärin, mutta liittyykö ehkä sinun rakennuspalikkasi sitten taas toimivaan perusturvaan ja toimivaan sosiaaliturvaan? Kyllä mä lähden tuolta sosiaaliturvasta, mutta en ihan lähde pelkästään siitä, vaan nimenomaan sen ihmisen elämän kautta. Ja mulla on itse asiassa tuolla kuvakin, meillä on aika paljon näitä palikoita laatikossa. Eli toimihankkeessa ollaan tarkasteltu aika laajalta pohjalta tätä sosiaaliturvan kokonaisuudistuksen valmistelua. Eli ei ole kysymys pelkästään siitä, että mistä putkesta kenellekin ja kuinka paljon annetaan rahaa, vaan on kysymys hyvin laajalti nimenomaan näistä muuttuvan työn kysymyksistä, muuttuvan osaamistarpeen kysymyksistä ja tästä kokonaisuuksista, jolla ne ihmisen elämään sitten nivoutuvat. Ja tämä meidän lähtökohta on hyvin pitkälti ollut juuri hyvin samantapainen, mitä Anne Brunella tässä puhui. Eli meillähän sosiaaliturvajärjestelmä vanhastaan perustuu aikaisemmalle työelämälle, jossa binaarilogiikka oli mahdollista. Eli pystyttiin ajattelemaan, että ihminen on työssä tai opiskelija tai työssä tai perhevapaalla tai työssä työtön. Ja nyt me ollaan meidän nähdäksemme menossa yhä enemmän tämän tyyppiseen maailmaan, jossa sujutellaan ja liuutetaan erilaisia rooleja, erilaisia tilanteita. Ollaan työssä, ollaan osittain työssä, ollaan työuran ohella, työuraa ennen, työuraa jälkeen, tehdään jotain. Ja se varmaan hyvin usein liittyy tämmöisiin alustatalouksiin, liittyy digitalisaatioon, liittyy muuttuviin työmahdollisuuksiin, mutta yleensäkin se ajattelutapa ja ihmisen kyky hahmottaa mahdollisuuksiaan irti näistä perinteisistä aika tiukoista ajattelumalloista ja rajoista, niin se tulee mun nähdäkseni muuttamaan tätä työelämää todella merkittävästi. Tietysti tämä digitaalisuus auttaa luomaan tämmöistä niin kuin uudenlaista ajattelukehikkoa, mutta mä väittäisin, että nykypäivän nuoret eivät edes kasva ajatellen, että kun tästä valmistun, niin olen 30 vuotta työssä ja saan sitten kultakellon. Aikoinaan, kun mä olin valmistunut ja sain ensimmäisen viran, esittäydyin kunnanvaltuustolle ja totesin heille, että tulemme tapaamaan toistekin, että minulla on 43 vuotta eläkeikään aikaa. Mutta onpa tullut sitten vaihdettua ja tämän tyyppistä ajattelua ei varmaan kukaan enää edes hae. Ja se on meille iso rikkaus, kun me osataan se käyttää. Ja se toimihankkeen iso kysymys tähän kokonaisuuteen on tietysti sitten se, että millä tavoin sosiaaliturva mahdollistaa tällaista kasvavaa, oppivaa, muuttuvaa tilannetta ja millä tavalla mahdollistetaan ihmisille se omien mahdollisuuksien, omien voimavarojen ja omien intressien käyttö ja semmoinen työ, joka on mielekästä ja merkitsevää. Täällä kysyttiin aikaisemmin Martti Mäntylältä, mitä erilaista tässä työmurroksessa on. Tässä työmurroksessa on se ero, että nyt kun tapahtuu iso työmurros,
niin meillä on olemassa hyvinvointivaltio ja sosiaaliturvajärjestelmä, joihin tämä murros pitää sovittautua. Näin ei ollut silloin, kun maatalousvaltaisuudesta siirryttiin teollisuuteen ja niin edelleen, vaan nyt ollaan siinä kohdassa. Eli on olemassa instituutio, joka on päivitettävä vastaamaan sitä, että mitä on tapahtumassa ja jo tapahtuu. Ja me erityisesti meidän pitää ajatella, että se instituution pitää olla kestävä siellä tulevaisuudessa. Heikki Räisänen, olet tutkimuspäällikkö työ- ja elinkeinoministeriöstä. Saat tuoda viimeisen rakennuspalikan pöytään, jossa on jo alustatalous, monimuotoisuus, sitten ihmisten uudenlainen ajattelu ja sen tukeminen mahdollisimman hyvin esimerkiksi toimeentulon tai turvan kautta. Mikä otetaan neljänneksi? Joo, vieläkään tähän jotain keksisi. Ehkä voisi sanoa niin, että yleensä nämä tämmöiset muutokset ja murrokset niin kun tuntuu elettynä paljon pienemmiltä kuin tulevaisuudessa ajateltuna tai miltä ne historiakirjoituksessa näyttävät. Ja voisi sanoa, että tutkimuksessahan työ on ollut aina jonkinlaisessa murroksessa tai kriisissä. Ehkä tämä nykyinen sitten poikkeaa jossain mielessä siitä, että tämä tapahtuu vähän erilaisella tasolla kuin aikaisemmin, että mennään ihan sinne työtehtävien tasolle ja yksittäisen työntekijän tehtävän sisältöjen tasolle. Et pääasiassa tämä dynamiikka työelämässä ja työmarkkinoilla tapahtuu toimialojen sisällä, aika paljon myös yritysten sisällä, jonkun verran yritysten välillä, mutta ei niinkään toimialojen välillä. Eli sellaista muutosta tässä ei välttämättä kovin paljon ole tapahtumassa. Ehkä toisin tähän kuitenkin työmarkkinainstituutioiden roolin niin kuin yleisemmin mietittäväksi, eli miten meidän työmarkkinoiden instituutiot toimivat työn muuttuessa, miten palkanmuodostus toimii, mikä on työsuhdeturvan rooli, sosiaaliturvan rooli, miten verotus toimii, mikä on työvoimapolitiikan rooli. Tämän tyyppiset kysymykset ehkä näistä pohdinnoista on aika paljon toistaiseksi puuttuneet. Mahtavaa. Meillä on nyt hienot 4 rakennuspalikkaa, joiden pohjalta voidaan lähteä miettimään myös sitä konkretiaa, että mitä pitää tapahtua, jotta nämä oikein niin kuin kivoilta kuulostavat tulevaisuuden visiot myös toteutuvat. Jos paneudutaan ensimmäiseksi nyt näihin 2 viimeiseen ehkä esiin nostettuun, eli juurikin tämän tietynlaisen tuen ja turvan tarjoamiseen. Mitä esimerkiksi vaatii sosiaaliturvalta se, että jatkossa se ihmisten tavallaan monimuotoisten mahdollisuuksien toteutuminen oikeasti tapahtuisi ja ihmisillä olisi myös jonkinlainen tuki ja turva siihen, että he voivat lähteä erilaisia mahdollisuuksia toteuttamaan? Kyllähän se vaatii sitä, että ihmiset voivat luottaa järjestelmään, eli kokea sen tunteen, että minua ei pudoteta tyhjän päälle, vaikka vaihdankin, eikä toisaalta uuvuteta byrokratialoukuilla ja byrokratiasodalla, vaan tehtäisiin mahdollisimman avoimeksi ja ennakoitavaksi se elämän turva ja toimeentulo siinäkin tilanteessa, että tulee näitä vaihdoksia ja muutoksia. Et meillähän hyvin paljon semmoista niinku teknistyyppistäkin ratkaisua mahdollista hakea nyt varsinkin, kun digitalisaatio etenee ja tulorekisteri tulee käyttöön, niin se auttaa meitä huojentamaan näitä käytännön polkuja ilman muuta, mutta tarvitaan myös sitä ajattelumaailmaa. Sitä, että tarkastellaan läpi näitä meidän systeemeitä, että olettaako ne, että olet joko tai elämässä, vai mahdollistaako ne sen, että sä löydät sieltä sen oman polkusi. Ja tämä on se iso kysymys, jota meidän pitäisi näiden käytännön byrokraattisten kysymysten takaa löytää ja tunnistaa. Ja siihen nimenomaan me tarvitsemme tätä tämmöistä työelämän muutoksen tietoa ja tätä osaamisen tietoa, kaikkea sitä, mitä tänäänkin on puhuttu. Eli mistä se kokonaisuus syntyy? Anne. Joo, siis tämä on äärimmäisen tärkeä kysymys siihen nähden, että kun se työelämä tulee muuttumaan ja työurat tulee muuttumaan, että meidän sosiaaliturvajärjestelmä tukee ja mahdollistaa, ja se, että me pystytään tästä digitalisaatiosta ja teknologiasta saadaan mahdollisimman suuri hyöty, eikä se, että se lyö meitä vastaan niin, että meillä onkin yhtäkkiä valtavasti työttömiä ja meillä ei synny niitä työpaikkoja. Tässä tullaan niihin kysymyksiin. Tämä tulorekisteri auttaa moneen asiaan, mutta esimerkiksi tämä työttömyysturva- ja eläketurvajärjestelmä on rakennettu meillä sillä tavalla, että meillä on palkansaajia tai yrittäjiä ja työelämän ulkopuolella olevia.
Ja tämmöisiä jakoja näin selvälinjaisesti en usko, että tulevaisuudessa on. Ja ei varsinkaan tänä päivänä luovilla kulttuurialoilla ja monissa asiantuntijatehtävissäkään enää ole. Ja nämä ihmiset on väliinputoajia, koska eri järjestelmä tulkitsee tänä päivänä joko palkansaajaksi ja toinen järjestelmä tulkitsee yrittäjäksi. Ja silloin nämä on mahdottomia yhteensovittaa, jota kautta sitten on tilanteita hyvin paljon tänä päivänä, että ihminen ei voi ottaa vastaan jotain työtehtävää, koska putoaa sitä tukiverkosta pois. Ja sitten iso asia on miettiä, että mikä on tämä ylipäätänsä meidän tämä koulutuksen tukijärjestelmä, että onko se joku koulutusseteli tai koulutustili vai minkä näköinen, että tämä vaatii todella valtavan suurta tämän etuusjärjestelmän, mutta myös se, että huomata se, että mikä on siellä sen etuusjärjestelmän kannustava vaikutus, ja se, tämä toimihanke on tässä kohtaa äärimmäisen tärkeä. Mutta me ollaan hyvässä asemassa siinä, että meillä on alettu näitä asioita jo tekemään. Että ei odotettu, että nyt se muutos räsähtää ihan täydellä voimalla, vaan monet asiat on hyvin jo vireillä. Niin edellisessä paneelissa kuitenkin tuotiin esiin, että jotain ehkä olisi pitänyt tehdä jo eilen. No mieluummin jo eilen, mutta eilen me tiedettiin vielä vähemmän muutoksesta kuin tänään, että mä luulen, että me ollaan ihan hyvässä vauhdissa. Jos mä heti vastaan tähän, niin me ollaan nimenomaan toimihankkeen piirissä pohdittu, käyty keskustelua tästä osaamisesta hyvinkin paljon, koska se on niin keskeinen osa sitä tulevaisuutta. Me ollaan leikitelty ajatuksella, että entä jos jatkossa työkyvyn osana olisi osaaminen, miten se muuttaisi meidän ajattelutapaa, se on tämmöistä mindsetin hakemista. Eli jos nyt ajatellaan, että mä katkaisen jalkani, kun mä lähden tästä, niin mä olen työkyvytön. Mutta se mun osaamisenihan mulla on kuitenkin käytössä, mutta siis määritelmien mukaan työkyvytön, sanotaan näin. Mutta sitten taas, kun on ihminen, jonka työtehtävät muuttuvat niin, että joku taito, mikä häneltä vielä puuttuu, estää häntä toimimasta täydellä teholla, niin entäs jos me ajattelisimmekin, että hän on työkyvytön, ja me mietittäisiin yhdessä niitä tapoja, joilla tällaista työkykyä vahvistettaisiin. Tämä on ehkä nyt sellaista ajatusleikkiä, mutta me olemme todella puhuneet siitä, että meillä on hurjan paljon erilaisia etuuksia ja turvajärjestelmiä, joilla esimerkiksi aikuinen ihminen voi kouluttautua uudelleen, mutta miksi se pitää olla niin monimutkaista, miksi siinä pitää olla sellainen viidakko, miksi sitä ei voisi tehdä selkeämmäksi jonkin osaamisturvatermin kautta, ajattelun kautta, ja tätä olemme keskustelleet. Ja sitten tämä toinen asia, kun meillä oli siellä ilmiökartassa siellä palikkalaatikossa tämä työn uudet ulottuvuudet, niin meillä on siellä muutamia tunnistettuja kohtia, niin tämä palkkatyöntöön, yrittäjyyden ja sosiaaliturvan yhteen nivoaminen on yksi keskeinen kysymys, johon tässä haemme. Ja en tiedä, sallitaanko tässä pieni piip-mainostauko. Parhaillaan on menossa TEAS-hakuaika toukokuun 7. päivän aikaan juuri tästä teemasta, samoin kuin yhdestä toisesta meidän teemoistamme. Eli me todella haluaisimme pureutua juuri tähän kysymykseen, jonka toit hirveän hyvin esille äsken. Tämä selvästi mä sanon. Kommentoisin vaan, että se on loistava asia, koska mekin ollaan pohdittu sitä, että osaaminen on osa työkykyä. Tässä selvästi kaikki palautuu aika nopeasti siihen, että miten me määritellään asioita, mistä me oikeastaan puhumme, kun puhumme työstä tai kun puhumme työkyvystä tai kun puhumme osaamisesta ylipäätään. Ja ehkä tässä niin kun haastan teitä vielä vähän konkreettisempaan toimintaan, siis pitäisikö nyt esimerkiksi se työn määrittely, pitäisikö meidän muuttaa sitä, pitäisikö meidän alkaa ajatella työtä niin, että se on muutakin kuin se, mistä me saadaan palkkaa tai missä me olemme jossain työsuhteessa, ja pitäisikö esimerkiksi sosiaaliturvan huomioida se, että työ on monenlaista. Anne ekana ja sitten muut. No mä joo, kannustaisin alkaa miettiä niin kuin käsitteellisesti ainakin uudella tavalla. Et mehän puhutaan tänä päivänä koulutusvapaasta ja opintovapaasta ihan niin kuin olisi jotain lököilyä, koska se on yhtä lailla, jos se on tavoitteellista jonkun osaamisen, hallitsemisen, hankkimista, se on samalla tavalla työtä. Opiskelijoilla yliopistossa oleminen on, katsotaan tavallansa työksi ja he saavat siitä opintorahaa ja muuta tukea, mutta sitten kun aikuinen menee, niin se onkin yhtäkkiä vapaa. Nyt pitäisi mullistaa ihan käsitteellisellä puolellakin tätä ajattelutapaa ja ymmärtää, että työ ja tämmöisen osaamisen hankkiminen ihan varmasti, jos me aiotaan pysyä työkykyisinä ja saada työpaikkoja osata, niin niiden pitää limittyä ihan toisella tavalla toisiinsa, että työn ja osaamisen hankkimisen ja muun raja-aidat musta madaltuu oleellisesti monilla aloilla. Sitten on paljon ammatteja, jotka säilyy nykyisen kaltaisena. Eveliina. Joo, olen samalla linjoilla siinä, että osaamisen kehittäminen voisi olla enemmän niin kuin työtä, ja siitäkin tulisi ikään kuin
palkita ja maksaa, mutta mä en irrottaisi kyllä työn käsitettä ansainnasta, koska siinä piilee se vaara, että se ihmisiä aletaan niin kuin riistää, että kyllähän se nyt tämän mission, tämä on niin hyvä asia, että kyllähän sä tämän nyt mulle teet. Ja tota, eli se ei ole hyvä asia. Ja tota, se liittyy tämän alusta tämmöisen keikkatyön logiikkaan myös, että se keikkatyö on helposti myös sellaista, jota tehdään ehkä niin kuin motivaation turvin tällä hetkellä ja sen takia, että oma osaaminen kehittyy ja on jotain mielekästä tekemistä, mutta kyllä minusta keikkatyössä pitäisi myös niin kuin sinne tuoda näitä työn turvaamisen niin kuin minimiehtoja, työturvallisuusasioita ja se, että ihmisillä on myös varaa pitää lomia, ihan palkallisia lomia ja vara sairastaa. Niin kun, eli sekin on osa elämää. Heikki ensin ja sitten Liisa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä se kytkeytyy aika vahvasti edelleenkin meidän ajattelussa tähän toimeentuloon ja varmaan ihan hyvä niin. Tämä alustataloushan on pilkkonut työtä myöskin hyvin pieni, että siellä puhutaan niin kuin muutaman sentin työtehtävistä ja niitä voi sitten keräillä ja miten siitä sitten sosiaaliturva karttuu ja millä tavalla se kytkeytyy tähän. Tämä on aika olennainen asia. Kiinnittäisin huomiota siihen, että tämmöiset siirtymät niin kuin työmarkkinoilla ja yleensäkin niin kuin, mitä ihmiset tekevät, että ne on tarpeeksi joustavia ja mahdollistetaan se. Ja että siinä on myöskin sosiaaliturva sitten mukana tämmöisissä muutoksissa. Se edellyttää, että talous ja työmarkkinat toimii hyvin ja on kunnolla sitä dynamiikkaa. Joo, toimihankkeessa on puhuttu todella paljon tästä työn käsitteestä ja työn, vähän siitäkin suunnasta, että työllä pitää olla merkitystä ja työ pitää mahdollistaa se osallisuus, josta täällä aikaisemmin annetaan sanoakin siitä, että se on myös sitä osallisuutta ja merkitystä edelleen, se ei ole pelkästään sitä toimeentuloa, mutta tota, vähän olisin niin kuin tässä keskustelussa hyvin lähellä näitä ääripäitä, näitä fyysisiä ääripäitä, eli mä myös olisin huolissani siitä, että emme liiaksi niin kuin avaa sitä semmoista työn, sitä ansainnan kohtaa tästä, koska tota, erityisesti nuorilla voi olla nyt riskinä se, että se alustatalous voi vaikuttaa hyvin helpolta tavalta ja sujuvalta tavalta tehdä sitä työtä ja pilkkoa sitä omaa osaamistaan. Ja se on varmaan myös opettavaista ja sillä tavalla sieltä löytyy sitä positiivista puolta. Mutta emme liiaksi niin kuin unohtaisi sitä, että ainakin tällä hetkellä meidän sosiaaliturvajärjestelmämme perustuu sille, että meillä on yhteiskunnassa rahoitusperustaa ja toisaalta ihan henkilökohtaisellakin tasolla sitä perustaa. Että ellei kerry sitä, aivan niin kuin sanoit, että ellei kerry sitä sosiaaliturvaa, niin se mikä on nuorelle voi vaikuttaa helpolta ja sujuvalta ja nokkelalta tavalta tehdä töitä, niin paljastaakin aika karusti sitten kasvonsa, kun alkaa perustaa perhettä tai sairastuu tai vihoviimein sitten joskus jää eläkkeelle, ja silloin meille syntyy tämmöisiä uusia köyhyyspisteitä ja tämmöisiä kohtia, joissa ihmiset vähän huomaamattaan luisuu johonkin. Meillä on ehkä opittu niin vahvasti ajattelemaan, että meillä yhteiskunta huolehtii tästä sosiaaliturvasta, huolehtii ennakonpidätyksistä ja huolehtii kaikenlaisesta, että se on liian helppoa vähän niin kuin luisua semmoiseen ajattelemattomaan maailmaan. Toinen näkökulma on sitten taas juuri tämä, että mikä on se käsite, mistä me puhumme. Tässä meidän hankkeessahan on tämä termi toimeliaisuus ja palkkatyö on tietenkin yksi osa ja työikäisen ihmisen tekemä työ on yhtä, mihinkä varmasti paljon kiinnitetään huomiota, mutta myöskin tämä ajattelu, että moni meistä osallistuu yhteiskunta osallistuu monenlaiseen toimintaan ennen työuraa, työuran ohella. Kaikki eivät kykene palkkatyöhön, kaikki eivät pääse palkkatyöhön sisälle. Monet palkkatyötä tekevät työuran ohella hyvin merkittävässä määrin myös vapaaehtoistyötä ja muuta. Ja moni jatkaa vielä eläkeiän tultuakin. Eli meillä on paljon nyt noussut näissä kansalaisten viesteissä tähänkin hankkeeseen noussut tämä, että miksi en voi tehdä työtä, kun olen ylittänyt eläkeiän ja olisin halukas ja pystyisin antamaan vielä paljon.
niin mun mielestä meidän pitää niin kuin tätä työn käsitettä tarkastella siitä näkökulmasta, että miten se suhteutuu tähän muuhun toimeliaisuuteen ja osallistumiseen. Mutta selvästi, kuten tässäkin esimerkissä tuli ilmi, niin usko ja ajatus siitä, että ihmiset kyllä yksilöinä ovat ihan niin kuin valmiita ja halukkaita esimerkiksi tekemään töitä ja tekemään erilaisia töitä ja mahdollisesti jopa halukkaita oppimaan uutta, mutta ei ehkä ole sitä tuntua ja fiilistä siitä, että siihen löytyisi järjestelmätasolta tukea tai mahdollisuuksia, niin mitä ajattelette siitä, kun me ollaan nyt puhuttu sosiaaliturvasta, mutta jos laajennetaan meidän ajatusta ylipäätään järjestelmistä tai instituutioista, tässä ihan kuun alussa julkaistiin valtioneuvoston raportti tahtotiloja työn tulevaisuudesta, ja siellä sanotaan muun muassa näin, että on todennäköistä, että nyt käynnissä oleva työn murros edellyttää uusiakin instituutioita, siis vähintään olemassa olevien päivittämistä, mutta mahdollisesti myös jotain ihan uusia instituutioita. Mitä ne uudet instituutiot oikein voi olla? Mun mielikuvitus ei riitä siihen, auttakaa. No, varmaan täytyisi miettiä myöskin sitä työn kysyntäpuolta, eli miten työnantajat niin kuin järjestävät asiansa ja kuka niin kuin on vallan halukas maksamaan työstä ja ostamaan sitä ja millä ehdoin ja millä tavoin. Tähän on kiinnitetty toistaiseksi aika vähän huomiota näissä työmurroskeskusteluissa. Tämä liittyy myös tähän osaamiseen ja työvoiman hankintaan. Niin kuin tässä jo aikaisemmin tuli esille, niin meillä on aika paljon tällaista rekrytointiin liittyvää puhetta, jossa etsitään sitä hyvää tyyppiä. Sitten kun rekrytoinnissa tulee jotain vaikeuksia tai työvoimaa jää kokonaan saamatta, niin yllättäen se rekrytointipuhe muuttuu ihan kokonaan toisenlaiseksi. Silloin ei jäänytkään puuttumaan se hyvä tyyppi, vaan silloin oli kysymys siitä, että ammatillista peruskoulutusta tai työkokemusta ei ollutkaan riittävästi. Eli tämä on myöskin niin kuin tavallaan tämä tapa, miten me puhutaan näistä muutoksista, niin tämä rekrytointipuhe on minusta hyvä esimerkki siitä, että se muuttuu täydellisesti silloin, kun puhutaan yleisesti siitä, että no me haetaan nyt niitä hyviä tyyppejä, niillä pitää olla kaikenlaisia tällaisia ominaisuuksia, että se on joustava tiimityöntekijä ja sitten tietenkin itsenäiseen työhön kykenevä ja kaikkea siltä väliltä. Ja siellä ei puhuta juurikaan näistä niin kuin kovista taidoista paljon mitään. Sitten kun tulee ongelmia, niin ne onkin kuitenkin ne ratkaisevat. Ja tässä on joku mielenkiintoinen ristiriita näiden välillä. Meillä on kyllä ihan tätä perinteistäkin työtä aika paljon. Pelkästään julkisessa työvälityksessä tulee joka päivä 2400 uutta avointa työpaikkaa, ja sen markkinaosuus on vain 46% kaikesta. Eli kyllä sitä työtä ihan noin perinteisessäkin muodossa vielä aika paljon löytyy, että kaikkien ei tarvitse sinne alustoille vielä heti lähteä töihin. Se on varmasti niin kuin pitkään vielä toimeentulon kannalta sellainen hyvin niin kuin marginaalinen tekijä, esimerkiksi nämä alustatalouden rooli. Ja siellähän markkinoita hallitsee muutama globaali suuryritys ja ne pyörittää ja määrittää ne ehdot, millä tavalla siellä toimitaan. Että tämä on se mielenkiintoinen kysymys, että miten me Euroopassa ja Suomessa ollaan sitten mukana tällaisessa, että onko meillä minkäännäköistä roolia siinä, kun muutama teknologiajätti asettaa ne ehdot, millä tavalla siellä toimitaan, miten saat mainoksia siellä läpi ja miten sinun tietojasi siellä käsitellään. Että kaikki tämä on tätä työn tulevaisuutta, jossa meillä ei ole enää niin kuin kaikkea, mitä maailmassa on menossa, niin meidän pitää olla siinä mukana, mutta meillä ei ole itsenäistä päätäntävaltaa enää näihin asioihin. Niin, että kuinka hallitsemattomaksi jonkinlainen kehitys voi äityäkin. Eveliina, ole hyvä. Joo, tähän työn uusiin instituutioihin niin palaisin. Olen miettinyt sitä, että tässä ajassa on jotenkin hyvin tyypillistä tämmöinen valtava teknologiausko ja lähtöisyys. Ja monessa organisaatiossa valmistellaan tällaisia tekoälysovelluksia. Ja Anne Brunilakin toi esiin osaamiskannan, jossa on tekoäly sitten ohjaisi ihmistä. Avustaisi ihmistä uran eri vaiheissa ja niin edelleen. Tämä on semmoinen ehkä huolestuttava piirre, joka semmoisissa ryhmissä, jotka ei ole vielä työelämässä, kuten eilen oli, satuin katsoa televisiota, tämä Jenni Plus, jossa 10-vuotias tyttö sanoi, kun häneltä kysyttiin, että mikä sua niin kuin tulevaisuudessa pelottaa, niin hän sanoi, että
No, häntä pelottaa se, että robotiikka menee niin överiksi, että ihmisille ei jää mitään tekemistä. Ja vaikka se on niin kuin sinänsä hassu lausahdus, niin minusta siinä piilee eräällä tavalla niin kuin totuuden siemen, että mä oon miettinyt sitä, että tarvitaanko tulevaisuudessa tämmöinen työn etiikan instituutio, tämmöinen niin kuin eettinen pohdinta siihen, että mihin suuntaan automatisaatio ja tekoäly, niin kuin missä määrin ne tulevat korvaamaan ihmisen tekemää työtä. Eli että kun tuntuu, että sitä ei tällä hetkellä sitä pohdintaa, mikään instanssi ei niin kuin tee sitä, ehkä tämän tyyppistä instituutiota tarvittaisiin ihan niin kuin erillisenä irti niistä organisaatioista. Kun organisaatioilla itsellään on aina liiketoiminta-intressi, niin se työn eettisyys ei tule aina toteudu. Joo, haluan vaan se todella hyvä puheenvuoro siinä mielessä, että näitä eettisiä kysymyksiä meillä pohditaan hirvittävän paljon vähemmän, ei oikeastaan laisinkaan, eikä sitä, että minkä takia ja minkälaista teknologiaa me tarvitaan ja halutaan, mikä on sitä teknologiaa, joka auttaa luomaan meille hyvää hyvinvointia ja hyvää yhteiskuntaa, vaan lähdetään oikeastaan siitä, että mitä kaikkea teknologiaa voi tarjota ja sitten sitä tuupataan markkinoille. Ja juuri se keskustelu siitä, että mitä se keinoäly tai robotiikka oikeastaan on, ja ihmisillä on pelkoja siitä, jos ajatellaan, missä niitä sovellutuksia on, niin niitä käytetään vaarallisiin, raskaisiin, rutiininomaisiin töihin, jotka voidaan automatisoida tai robotisoida, se mahdollistaa ja helpottaa niin kuin sitä ihmisen työtä. Ja mä puhuin siitä, että niin kuin robotiikan tai automaatio ihmisen välisestä yhteistyöstä, että jos puhutaan esimerkkejä, jotka tänä päivänä on Uudenmaan autotehdas, joka on loistava esimerkki siitä, johon on syntynyt valtava määrä uusia työpaikkoja, ja ihmisten työtehtävät on monipuolistunut, tullut kiinnostavammaksi, koska he työskentelevät yhdessä sen niiden robotiikkaratkaisujen kanssa. Nehän on yleensä ohjelmistoja, eikä mitään koneita ja laitteita, jotka toimii, mutta autotehtaassa nyt on. Tai sitten niin kuin hoivatyön puolella, kuinka paljon on löytynyt sellaisia ratkaisuja, joilla automaatiolla ja robotiikalla voidaan helpottaa sairaanhoitajan työtä, jolloin hoitaja voi tehdä itse asiassa sitä hoitotyötä, eikä tehdä niitä semmoisia raskaita rutiininomaisia tehtäviä. Että siellä on paljon näitä mahdollisuuksia, mutta niistä pitäisi mun mielestä keskustella, avata sitä, että mitä se tarkoittaa niin kuin sen työn sisällön ja työn kannalta, ja mitkä on eettiset kysymykset. Että tämä laahaa meillä ihan hirveästi jälkijunassa. Liisa. Joo, mä komppaan erittäin lämpimästi tätä etiikkakeskustelua, koska todellakin juuri erityisesti kun puhutaan sosiaaliturvasta, puhutaan kaikkein heikoimmassa asemassa olevien ihmisten asioista, niin ollaan hyvin herkällä alueella, jossa meidän pitäisi säilyttää se luottamus näihin erilaisiin järjestelmiin, joita on tulossa, ja se edellyttää sitä, että ne eettiset taustat on pohdittu kunnolla ennen kuin lähdetään johonkin innostuksessa johonkin toimintoon. Toisaalta sitten taas, kun näistä työn uusista instituutioista, niin tavallaan tästä, jos ajattelee näitä vastauksia tässä yhteensä, niin ehkä meiltä puuttuu jonkinlainen palanen tästä yhteiskunnasta, joka kokoaisi nämä tämmöiset niin kuin mahdollisesti tukevat ja auttavat järjestelmät ja nämä kohtaantokysymykset, osaamisen, kaikki nämä. Eli ehkä jos uusista instituutioista haaveiltaisiin, niin ehkä meidän pitäisi katsoa sieltä asiakkaan ja ihmisen näkökulmasta, että minkälaista se asiointi ja eläminen Suomessa tulevaisuudessa tulee olemaan, erityisesti työn murroksen myötä. Mistä minä haen sitä tietoa osaamisesta, työpaikoista, millä tavoin toimin missäkin. Ja sitten meidän pitäisi kysyä, että miten me voitaisiin tehdä se mahdollisimman sujuvaksi ja joustavaksi. Käyttäytymistieteestähän me tiedetään, että ne asiat, joita sä haluat ihmisen tekevän, niin tee ne helpoksi. Ja nyt meillä on järjestelmässä aika monia kohtia, joissa juuri ne asiat, joita me toivomme tehtäväksi, niin on tehtykin hyvin hankaliksi. Toisaalta me tiedämme, että vaikeassa tilanteessa oleva ihminen, joka elää pitkään stressitilanteessa, tulottomuudessa, vaikeassa elämäntilanteessa, vaikeassa työttömyystilanteessa tai muussa, niin hän uupuu ja alkaa tehdä lyhytjänteisiä ratkaisuja, koska hänellä ei riitä voimavaroja nähdä itse siitä tulevaisuutta. Tämmöiset meidän pitäisi löytää ja tunnistaa, ja silloin instituutiokin voi olla ihan uusi käsite jatkossa. Olisiko se instituutio kenties yhteinen palvelualusta, joka ohjaisi niin tiedon kuin työn kuin sosiaaliturvan ääreen yhdessä?
tämän tyyppisiä instituutioita me ehkä tarvitaan. Heikki kommentoi tähän ja sitten otetaan yleisökysymyksiä. Vielä voisi todeta sellaisen mielenkiintoisen jutun näistä työmarkkinoiden instituutioista, että se on aika hämmästyttävää, kun Suomessa kuuntelee tätä keskustelua, niin ne on yleensä vähän niin kuin kaiken pahan alku ja juuri. Sitten kun menee johonkin kansainväliselle areenalle kuuntelemaan analyysejä, niin Suomi on yleensä niissä ihan muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, niin joko aivan kärjessä tai siinä kärjen tuntumassa, että meillä on oikeastaan niin kuin palkamuodostukseen liittyy sellaisia tekijöitä, jotka on vähän niin kuin heikommassa asennossa kuin monessa muussa maassa, mutta oikeastaan nämä kaikki muut työmarkkinainstituutiot on meillä erittäin hyviä. Meillä on hyvin dynaamiset ja joustavat työmarkkinat. Irtisanottujen uudelleen työllistyminen on maailman kärkeä ja näin edelleen. Eli siinä mielessä niin kuin tämä kotimainen keskustelu painottuu ehkä vähän erikoisiin tekijöihin suhteessa näihin instituutioihin. Otetaan sieltä yleisökysymys ja sitten voi mikrofonin antaa suoraan käyttävän toiselle puolelle. Joo. Seuraavaa varten. Joo, kiitos Eeva Raivara STM:stä. Tämä oli tosi hienoa, että tämä etiikkakeskustelu ja tämä etiikan kysymykset nousi esiin tästä. Ja mä haluaisin tuoda niin kuin vielä uuden aspektin tähän etiikkakeskusteluun. Meillähän nyt käydään kovasti keskustelua niin kuin työelämän pelisäännöistä ja erityisesti niin kuin kiusaamisesta ja häirinnästä, myös seksuaalista häirinnästä työelämässä. Sitten kaikki niin kuin yritysvastuuseen ja yhteiskuntavastuuseen liittyvät kysymykset on aika paljon noussut esiin siitä, että mikä on yritysten etiikka. Niin miten te näette, miten tämä työn murros ja myöskin digitalisaatio, mitä uutta se tuo tähän keskusteluun ja miten me pystytään käymään niin kuin keskustelua työn pelisäännöistä, kun meillä on esimerkiksi yhtenä työkumppanina robotit. Et miten me pystytään jatkamaan tätä tärkeää keskustelua, joka on nyt noussut esiin? Anne, ole hyvä. Mä en tiedä, miten voidaan jatkaa, mutta se, että tämä yritysvastuu on hirveän tärkeä näkökohta tässä ja se, että millä tavalla yritykset niin kun ennakoi ja millä tavalla he niin kun hoitaa sitä omaa henkilöstöpolitiikkaa, omaa henkilöstön osaamista ja siitä jo ennakolta niin, että ei aina mennä sellaiseen, että meillä on valtava rakennemuutos ja joku homma suljetaan ja sitten jää satoja ihmisiä yhtäkkiä työttömäksi ja he joutuu sitten etsimään sitä tulevaisuuttaan. Ja mun mielestä tässä on nyt ihan hyviä esimerkkejä jo olemassa, että kun on yrityksiä joissa, ja aloja, joissa tämä digitalisaatio etenee paljon nopeammin kuin jossain muualla tai ja nähdään tänä päivänä jo, että valtavasti työtehtäviä katoaa. Niin on vastuullisia yrityksiä, jotka on alkaen lähtenyt kartoittamaan sitä ja luomaan niitä polkuja uusiin tehtäviin ja kouluttamaan omaa henkilöstöään ja avoimesti keskustelee siinä työyhteisössä niistä muutoksista. Mutta se ongelma on, mitä tänä päivänä sanotaan, että se voi puhua vain 2-3 vuoden tähtäimellä, koska muutosvauhti on niin valtavan nopea. Mutta tämäkin puoli on se, että juuri se yritysvastuupuoli on minusta tärkeä osa tässä ja liittyen myös tähän etiikkakysymykseen, mutta osaamisen myös parantamiseen. Muilla ajatuksia tästä, Heikki, ole hyvä. Jos puhutaan niin kuin häirinnästä ja muusta epäeettisestä toiminnasta niin kuin työelämässä, niin jossain mielessä nämä uudet työmuodot voivat asettaa sinne uusia haasteita, koska se ei ole aina niin selvää, että kuka on se työnantaja, kenellä on vastuu valvoa ja kenen pitää puuttua. Eli silloin voi olla, että vastuu siirtyy entistä enemmän niin kuin yksittäisille työntekijöille. Onko muilla tähän ajatuksia? Niin, no silloin juuri tarvitaan se etiikka instituutio erikseen ehkä tukemaan sitä niin kuin työntekijän yksin jäämistä. Ja pelisääntöjen ehkä pitää ulottua sitten oman työpaikan tavallaan rajojen ulkopuolelle, niistä pitää tulla enemmän yhteisiä, jos ja kun tavallaan se valvontakaan ei tapahdu ehkä ihan enää samalla tavalla. Sitten otetaan vielä viimeinen yleisökysymys. No mä tuon sellaisen nykyisen haasteen tähän visioiden maailmaan. Eli tässä on puhuttu paljon siitä, että miten työnantajat etsivät näitä hyviä tyyppejä töihin. Miten sitten saadaan aikaan sellainen muutos, jossa saadaan nämä ei-hyvät tyypit tuuniin? Eli otetaan vaikka tällaisia vajaatyökykyisiä, joiden työllisyysaste on Suomessa aika matala verrattuna esimerkiksi muihin Pohjoismaihin. Ja työllisyysnäkymät aika huono, tai sitten niin, että me otetaan toinen varmaankin tulevaisuuden kasvaryhmä, eli maahanmuuttajat,
joilla on myöskin niin kuin kohtaavat aikamoisia niin kuin vaikeuksia työllistymisessä. Ja mikä se visio on siitä, että saadaan muutettua sellaista tulevaisuuden työelämää sillä lailla, että yritykset tai ja yhteiskunta työllistää ihan kunnolla ja tosissaan myöskin tämän tyyppisiä ryhmiä, joiden itse asiassa työllistyminen on aika lailla tärkeä asia, jos halutaan nostaa esimerkiksi työllisyysastetta ja helpottaa työvoimapulaa. Kiitos, erittäin hyvä kysymys. Heikki lähtee tästä vastaamaan. Joo, tämä oli todella visainen ja haastava kysymys. Nyt työllisyys on noussut aika kovaa vauhtia tässä viimeisen reilun vuoden ajan. Ja jatkossa se työllisyyden nostaminen tästä muuttuu vaan niin kuin haasteellisemmaksi. Ja voi olla, että kaikki päättäjätkään ei vielä ymmärrä sitä, kuinka vaikeaksi muuttuu ja kuinka epäsuosittuja politiikkatoimia se tulee vaatimaan, että me saadaan esimerkiksi näitä osatyökykyisiä suuremmassa mitassa töihin. Se tarkoittaa sitä, että ihmiset, jotka eivät vielä itsekään tiedä, että he haluavat töihin, niin tulevat haluamaan töihin, jos työllisyysastetta oikeasti aiotaan nostaa johonkin lähelle 80%. Se tarkoittaa myös työyhteisössä aika uudenlaista toimintatapaa. Esimerkiksi me ollaan Suomessa vielä maahanmuuttajien osalta sellaisessa tilanteessa, että meillä on paljon sellaisia työyhteisöjä, joissa ei ole yhtään maahanmuuttajataustaista henkilöä. Ja sitten kun se kynnys on ylitetty, niin sen jälkeen on aika paljon helpompi rekrytoida sitten lisää maahanmuuttajia. Et maahanmuuttajat ei ole, niin kuin tietysti ei osatyökykyiset tai mitkään muutkaan, mikään yhtenäinen ryhmä. Maahanmuuttajissa on tavattoman erilaisia ihmisiä ja pääasiassa meille tulevat ovat nuoria aikuisia, joka on tietysti hyvä asia ja tuottaa sitten hyvän mahdollisuuden, jos on sitä osaamista ja meillä pätevää koulutusta, niin päästä työhön. Et ei ole kyse mistään yhtenäistä ryhmästä. Siellä on hyvin, hyvin vaikeita tapauksia sitten vaikka pakolaistaustaisissa ihmisissä ja sitten on toisaalta näitä huippuosaajia. Että kaikkea siltä väliltä ja kaikille pitäisi pystyä jonkinlaisia mahdollisuuksia tarjoamaan ja siinä mielessä ehkä meidän yhteiskunta ei ole vielä päässyt ihan sille tasolle, mitä tarvittaisiin. Ilmalta hyvä kysymys, mutta hiukan sitä vielä laajentaisin. Eli kun sä kysyit, että miten työelämää pitäisi muuttaa, mä en usko, että se pelkästään työelämän muutoksella koskaan muuttuu, eikä voisi sitä vastuuta sinne niin kuin sysätäkään, vaan se pitäisi tehdä yhteisesti asenteen ja niin kuin toiminnan muutoksella. Meidän pitäisi tehdä yhdessä helpommaksi se, että se osaamisen, se työelämään pääsyn, sosiaaliturvan, sen työelämän sisällön, nämä kaikki muutokset pitäisi viedä sinne samaan suuntaan. Ja tämähän on ihan välttämätöntä väestön ikääntymistäkin ajatellen jatkossa. Ja tähän nyt, jos palataan näihin tämmöisiin instituutioihin, niin ehkä tässä ollaan niin kuin ainakin se mentaalisen instituution tai tämmöisen palvelualustan kohdalla jotain sellaista me tulemme tarvitsemaan. Näin iso kysymys ei ratkea yhden sektorin toimin. Nopeat vastaukset vielä Anne ja Evelina. Joo, siis mun mielestä tämä on iso asenteellinen kysymys, johon tarvitaan ihan kaikkia, koska yksi esimerkki tästä suomalaisesta työelämän huonosta kohtelemisesta näitä tämmöisiä erilaisia ryhmiä kohtaan on esimerkiksi meidän oma romaniväestö. Vaikka nämä nuoret on käynyt koulutukseen ja saanut hyvän koulutuksen, niin he ei pääse edes työhaastatteluun, kun heillä on romaninimi. Eli hirveän paljon tarvitaan ja laajasti, ei minkään yhden sektorin tai yhden ministeriön tai minkään hallinnonalan asia, vaan kyllä se on meidän joka ikisen asia, että voi jokainen katsoa peilinsä, kuinka kohtelee näitä erityisryhmiä. Joo, sen valossa, mitä tiedän, että ketkä tekevät alustoilta töitä, niin siellä on jo nyt osatyökykyisiä ja maahanmuuttajia suuri osa tai enemmän mitä muuten, että näen sen alustatalouden tämmöisen alustoilta tarjottavan työn mahdollisuutena juuri tähän, että voi olla myös osittain töissä, kunhan sitten myös pidetään huolta sitten niiden tästä minimitoimeentulosta ja siitä, että ihmiset ei tule ikään kuin riistetyksi alihintaisesti sitä kautta, mutta että näen sen niin kuin mahdollisuutena tämän alustatyön nimenomaan hyvin heterogeenisen työvoiman työllistämiseen. Tässä vaiheessa kiitos paneelille, kiitos yleisölle, kiitos koko
mestarikurssista itse asiassa kaikille. Keskustelu jatkuu, vaikka mestarikurssi päättyy tähän. Se Työn murros-niminen Facebook-ryhmä tosiaan on paikka, jossa voi keskustelua näistä teemoista yhä jatkaa. Ja myös voitte antaa palautetta tästä koko mestarikurssikokonaisuudesta. Me olisimme siitä erittäin kiitollisia, koska toivon mukaan on tulossa lisää mestarikursseja ja meitä kiinnostaa myös tietää se, että mistä teidän mielestänne, mistä teemasta tai ilmiöstä seuraava mestarikurssi kannattaisi järjestää. Myös siihen voi siellä palautteessa ottaa kantaa. Kiitos minun puolestani. Oikein ihanaa päivänjatkoa kaikille.